Hyvää syksyistä päivää tältä Rovaniemeltä. Takapihalla ja mulla on tässä nyt nämä finalistit tähän viime viikon kilpailuun. Ja tosiaan niin vastauksia tuli ihan mukavasti 80. En ihan niin monta odottanut, mutta hienoa, että olette jaksanut kirjoittaa. Ja siellä oli aivan mahdottoman hienoja kirjoituksia. Niin kuin kaikenlaisia, ja me nyt joudun niistä luonnollisesti jonkun sitten nostaa yhdeksi parhaimmaksi, ja me nyt ajattelin, että me nostin kuitenkin 5 tälle, että me luen ne tässä. Ja sitten se viimeinen näistä niin on voittaja. Ja mutta lähdetäänpä liikkeelle, eli ensimmäinen näistä, niin sanotusti finalisti 1. Moi! Oma suosikki lienee kuinka etsiä kultaa Suomesta. Erityisesti vanhempi versio. Tämä video innoittamalla tuli hommattua vaskoolit ja käytyä valtion mailla. Suluissa. Näytteenotosta ilmoitin sähköpostilla. Ilomantsissa kävi. Paikka oikotti mielenkiintoista, mutta lyhyt marraskuun päivä pakotti jättämään osa suunnittelusta koimontusta kaimatta. Hienoja kiviä ja jonkin sortin metallisuonia kuitenkin kivistä löysin. Jos aikaiseksi saan, pitää tänä syksynä käydä vielä testaamassa paikat, jotka kaivaamatta jäi. Itse asun tässä suht lähellä Karjalan kultalinjaa, niin senkin takia asia kiinnostaa. Kiitokset vielä mielenkiintoisesta kanavasta ja lykkyä tulevaisuuden koitoksiin. No kiitos. Ja se miksi tää niin nostin tänne finaalista oli, että tää on yksi minun tavoite ollut just, että innostaisi porukkaa etsimään ja seikkailemaan ja liikkumaan luonnossa vaikkakin. Sitten niitä mineraaleja ja kultaa ja kiviä etsiessä. Ja tässä niin tuli tämä hyvin esille, että tavoite on saavutettu niin sanotusti. Ja tällä linjalla varmasti jatketaan, että yritetään innostaa vielä porukkaa lisääkin. No joo, hypätäänpä sitten seuraavaan. Tosiaan niin pakko oli tulostaa lapulla, pää on täynnä kiviä ja hiekkaa, niin ei pysty muistamaan näitä ulkoa kaikkea. Finalisti 2. Moniakin hyviä videoita. Sanotaan sen sarja viime vuonna, joka alkoi jaksosta viemärin kaivuulla. Monta päivää tehdään työtä, joka vain mahdollistaa tulevan montun kaivuuta. Sarja kun siitä jatkui, niin iso monttu siitä tuli, vaikkakaan ei tuottanut sitten kuitenkaan haluttua tulosta. Mutta siinä oli monenlaisia ongelmia, niiden ratkomisia ja spekulaatioita. Vesiongelmaa monin tavoin, uuden rännin maton toimivuuden kyseenalaistamista, rännin vesimäärää, testausta. Ei ollut jenkkityyppinen aina tulee onnistumisia videosarja, mutta silti näytetty miten iso työ, sitoutuminen ja usko silti monttuu ja merkkeihin. Loppuun asti katsomiseen ja sitten lopulta johtopäätöksin ja uuden paikan hakua. Harrastan itse myös kaivuuta, ei ole mitään tärkeintä palkintokulalla minulle, jos arvonta osuisi, antaisin voittoputken kummitytölle Ouluun, hän keräilee kiviä. Joo, tässä oli tietenkin hieno perustelu, miksi kulta olisi ansaittu, mutta mulla oli vähän silloin siellä livessäkin puhetta, että jos me vähän haistelen, että voi olla mahdollisuus itse kaivaa se kulta, niin saattaa vähentää pisteen, mutta tässä oli muuten niin hieno teksti. Ja lähinnä tämän, että tässä on tämä valtaisa työ tunnistettu, että kullanhuuhdonnassa aika usein on se, että saataan tehdä viikkoja, kuukausia ja joskus jopa vuosia kaivaa jotakin monttua vaan siinä uskossa, että siellä jotakin ja lopulta sitten kuitenkin täytyy todeta, että ei, tyhjää oli. Ja juuri tämä viime vuoden megamonttu niin oli tämmöinen tapaus. Tai no, me olin kyllä siitä ihan varma, että megamontun pohjassa on kultaa. Me ei ole vielä vaan päästy tarpeeksi syvällä. Me on 100% varma siitä. Finalisti 3. Vaikea vastata, kun on katsonut kaikki videot ja ovat hyviä eri syistä. Jopa ne tietokonepelin pelaamisessa kautta opetusvideot olivat hyviä. Erityisen paljon olen pitänyt kaikista opetusvideoista eli kullanhuuhdontaluvan hakemiseen, menettelyn opastelu ja sen vuotuisen tukiselvityksen opastus. Lisäksi myös videot karttapallon ja GTK:n kantojen käytöstä kullan sijainnin etsimiseen on tullut katsottua muutaman kertaan. Kaikki väiset kaivuvideot ovat myös mukavia ja viihdyttäviä, kun sisältävät kalustoa, itse tekemistä, selitystä, perusteita, teoriaa ja huumoria suluissa kuivaa. En pysty nimeämään ihan yksittäistä suosikkia, kun tulee niin monipuolisesti hyvää kontenttia. Kovasti odottelen lisää hyvää matskua. Joo, tässä tulee toinen minun yksi tavoite. Ilmeisesti on onnistunut sitten tämä neuvonnan onnistuminen. Eli mä halusin informoida uusia kaivajia, jotka ottaa sen yhden askeleen pitemmälle niiltä turistimontuilta tai LKL:n mainioilta jäsenkaivannoilta ja lähtee sitä omaa valtausta tekemään.
Että saisi vähän informoitua, niin että se prosessi menisi mahdollisimman kivuttomasti, koska se kuitenkin on aika iso askel ja vaatii paljon työtä. Ja toinen tässä pointti nostettiin esille, mainittiin nämä nyt kanavalta kadonneet jo pelivideot, ja mulla oli siellä tosiaan Kullanhuuhdonta tietokonepeli, tämmönen, se perustuisi amerikkalaisen televisiosarjan Gold Rushiin, niin siitä tehtyyn peliin, niin sitä mä pelasin jossain vaiheessa ja itse asiassa pelaan vieläkin, mutta mä en enää pistänyt kanavalle, kun ne videot ei oikein massaa tuntunut kiinnostaa, mutta ehkä pitää jossain vaiheessa tehdä joku Jomsa Plays, en tiedä, pitää katsoa. Jos semmonen niin ideana kuulostaa hyvältä, niin pistäkää vaikka tämän videon kommentteihin. Mut joo, se oli semmonen hieno kirjoitus. No sitten finaalista 4. Kuinka etsiä kultaa Suomesta 2022? Vaikka tunnenkin edes jotenkin kyseisen YouTuberin, on hänen kanavansa ollut itselleni portti lainausmerkeissä Lapin kullan kimallukseksi nimettävään kokonaisuuteen. Tällä tarkoitan ihan sitä, kuinka, miten, milloin ja missä tyyppisenä sovelluksena tiedon lisääminen itselleni vieraaseen aiheeseen on toki minulle se juttu, ja siksi juuri olenkin nostanut tämän videon tässä näin kysyttynä esiin. Tämän esityksen toivoisinkin kantautuvan ihan livesettinä eri foorumeille. Toinen on tietysti tämä YouTuber-henkilö, josta aidosti oikeasti huokuu kiinnostus ja osaaminen. Yhtä merkittävänä pidän esittäjän mutkattoman rentoa ulosantia ja tahdikkuutta. Tehdä se rehellisesti suorasti. Itselleni tämä kanava kuin myös tämä kyseinen linkainen video ajaa vähemmän tunnettua kulttuuria Suomesta, vaikka se onkin aina ollut tiedostettu. No joo, tässä justiinsa tämä 1/3 tämmönen tukipykälä, mitä me on kanavalla halunnut ajaa, tämä kullanhuuhdontakulttuurin esille tuominen. Ja nimenomaan ehkä semmonen vähän klassisemman, tai en mä tiedä miksi tässä on keski-ikäisen, enkä viittaa tällä henkilöikää, vaan niin kuin Suomen kullankaivuhistorian keski-ikää, voisiko näin sanoa. Vähän outo konsepti, mutta sen esille tuomista. Ja se on tietenkin jää aina tuossa kaivun tiimelyksessä vähän silleen sivuun, mutta me yritän sitä, mulla on vähän ajatuksia siihen, että miten sitä voisi tuoda eteenpäin ja esille lisää. Mutta joo, tää oli siitä hieno muistutus, että se on asia, mitä mulla oli tarkoitus tällä kanavalla ajaa. No sitten viimeinen ja eli voittaja. Ja nyt kuunnelkaa tarkkana. Valittu video on siis Kuinka etsiä kultaa Suomesta 2022. Kattavat ja selkeät ohjeet. Peukku. Ikoni, siis hymiö. Olemme poikani 16V kanssa hyräsetty jo kivien etsintään ja kesällä kiertelimmekin eri louhuksia etsimässä kiiltäviä riviä. Pikkuherra 3V sanoin. Nyt illat ovat menneet Aariahdissa lähipelloilla metallinpaljastimella 16-vuotiaan kanssa. Mahtava tunne, kun löytää aarteen. Olipa se sitten kolikko tai nappi ynnä muuta. Ja ihanaa, että löydettiin poikani kanssa yhteinen harrastus. Harvempi teinipoika haluaa viettää kaikki vapaa-illat äitinsä kanssa. Hymiö, jota me en osaa edes kuvailla. Iloinen hymiö. Ehkä seuraavaksi olisi mukava kokeilla kullanhuuhdontaa. Se oli siis minun impressio tästä hymiöstä, joka tässä oli. Nuo kultahiput olisi hieno lisää arkkokoilevimme, jospa semmoisia löydettäisiin joskus itsekin. Ylösalaisin hymiö tuota meidän syrjätä, koska me ei voi heittää volttia. No, joo, eli tää oli voittaja. Ja tässä niin ylivoimaisesti tärkeintä oli tämä, että nuoret mukaan toimintaan. Ja niin kuin on paljon puhuttu, niin semmoinen kullankaivajathan ainakin alkaa olla semmoisia vanhoja kääkkiä ja aika iso ikäpoistumakin on ollut tossa, että nythän on uutta sukupolvea tulee onneksi, mutta kuitenkin täytyy niin kuin näin itse omalta tarinalta sanoa, että kyllähän se oli minun äiti, joka mahdollisti tämän kaiken hulluttelun ihan pennusta asti. Rahas minua pitkin mettiä ja niin kuin, opetti tavoille siellä ja sieltä sinne me sitten lopulta aloin jäämään ja kulkemaan yksin siellä. Ja niin kuin, kyllähän jos katsoo vanhoja valokuvia itsestäkin, niin kyllähän joku on ottanut ne valokuvat, että se on äiti ollut. Et se on aina siellä monttuurireunalla ollut istumassa ja ties mitä liian pohtimassa sillä aikaa, kun mä oon siellä kynsin ja käännellyt kiviä. Ja et se on semmonen niin hieno asia, että ehdottomasti otatte ne kakarat mukaan metsäreissulle ja tuonne kaivamaan tai metallietsintään tai mihin tahansa, kunhan otatte mukaan. Koska
se on, kyllä niinku epäilen sitä, että oli se kännykän näppäily kuinka tahansa hauska, niin kyllä se silti on, jos todella saa mukaan tämmöisen pikkukaverin, niin kyllä se lähtee siihen, jos se yhtään niin kannustetaan. No joo, mutta onneksi olkoon tälle voittajalle. Mä oon yhteydessä sinun annettu yhteistyötojen kautta tässä lähiaikoina, ehkä mahdollisesti heti tämän videon aikana, jälkeen tai hyvin pian joka tapauksessa. Ja onnittelut vielä, kultaputki tulee sitten sinne päin. No joo, mutta sitten vielä tämmönen muutama lisäjuttu. Kanavan uutisia pikaisesti Ja nyt on mä oon mahdollistanut tämmöisen kanavan jäsenyyden. Eli voitte liittyä kanavalle kannustajien jäseneksi. Tämä on täysin optionaalia ja se jos ei liity jäseneksi, ei menetä yhtään mitään. Mutta lähinnä se, että jos haluaa tukea tätä meikän toimintaa ja rahoittaa näitä kullanhuuhdontaseikkailuja ja vermeiden hakuja ja siis rahahan saa menemään ihan kaikkeen kyllä ja sitä menee paljon. Niin, jos haluaa tukea, niin tuolta videon kuvauksesta löytyy linkki jäsentilaukseen, niin siitä voi tilaamaan jäsenyyttä. Se on vain 299 ja siitä semmoinen ainoa konkreettinen niin etu, mikä ei näy ei-jäsenille, on se, että me satunnaisesti postaan sinne ehkä vähän jotakin erikoisempia kuvia tai mielenkiintoisia peittejä, joita me löydän. Mutta niin kuin, se on lähinnä tukihommat. Jos haluaa tukea, niin sieltä vaan sitten jäsentä tilaamaan. Ja mitäs muuta? Niin, ensi kesän suunnitelmista vähän tässähän nyt tietenkin talvi alkaa, niin kuin näkyy, niin Rovaniemellä alkaa olla melko kylmää. Se on talvi jo pitkällä, että kaivuut on varmaankin aika pitkälti kaikilla loppunut ja nyt aletaan jo katselemaan ensi vuotta. Ja siellä tietenkin mulle jossain vaiheessa käynnistyy taas renkihaut. Rosterissa on tällä hetkellä tilaa. Aikataulut on kaikki ihan levällään, ei ole mitään tavoite olisi kesäkuu Kaareelle ja sitten loppukesästä Naruskalla ensi vuonna. Mutta sitä ei tiedä yhtään. Sitten sponsorikuvioita on tullut jo ensi vuodelle ja tälle tulevalle talvelle 1 juttu, ehkä 2 juttua. Mutta niitä aina yritän hakea lisää, että pääsis mielenkiintoisiin paikkoihin tai testaa mielenkiintoisia juttuja ja tekemään niistä sitten lisäsisältöä. Se on niinku työn alla, että etsimässä nyt jotakin yhteistyökuvioita kanssa, että voisi kasvattaa ja parantaa tätä hommaa. Mutta tämmönen homma oli tällä kertaa, että vielä kerran onnittelut tälle voittajalle ja voittajatarinalle, niin eipähän siinä ruvetaan oottelemaan seuraavaa kesää. Niin joo, ensi viikolla, tästähän tasan viikon päästä niin jatketaan Kimurappauksen parissa Kaarealla sitten videolla, että sitä ootellessa. Noniin, moro!